Herranjumala. Kato, ihan hyvässä kunnossa tuo grillissä. Pienellä tuurilla säilyy. Katsopa tota. Lemmikki on vähän tämmössä kunnossa. Täällä saa vähän aikaa tehdä töitä. Joo. Pääseekö tuolta tonne ylämäkiin? Koitetaan. Tuosta on joku mennyt ainakin. Siinä on varmaan. Ei tajua päästä, katsotaan. Katsopas ottaa kiipeillä tänne. Se ei pääse. Ei vähän erinäköinen kuin viimeistä. Ei tuolta pääse, tuolta menee tonne ylös. Käännä auto tässä näin. Käännän tuolla, niin jos siellä on vähän parempi paikka. Kattokaas mikä on vaunu kiivennyt tuolla ylös. Siellä on repä tuolla. Kattokaas mikä vaunu on katolla. Aha. Siitä pääsen sinä takaa. Siinä on tuo vannekin sellaisessa, ja tuolla on lisää vaunuja. No. Tuo on kyllä hyvin kääntynyt ympäri. Oho.